meidän oma CR7 ruimudesta. Vinkkejä Villelle, niin anal. Mä komppaan tämän rasimusta tässä. Se ei kuulu. Eihän sulla voi olla edes vihainen. Kyllä mä haluan jatkoa sitä sambaa täällä lisää kuunnella. Me aina 11 vähemmän, mitä meidän fysiikkakotsi sanoo. Ja sit sä hymyilet ja koetat vähän näyttää peukkuu niille. Ja... Vasirasimus. Treenikentillä. Vaikea hyökkää ja Toni Huutta. Se on ollut niinku Eero Markkanen. Kesällä enemmän valkoisia vihreitä ja kuulongia ja sit siirtyy pikkuhiljaa, kun illat viilenee ja lyhenee, niin sit vähän tummempaan suuntaan tosiaan pueriin ja mustaa teet. En oikein osaa sanoa syytä, mutta jostain syystä.